koska se on kettunut täällä. Nyt on room setupin aika. Niin. Eikä nyt mennään mun huoneeseen, kun mä alhaalla ennen nukeen tein jotain videota omassa huoneessa. Nyt on uusi huone. Jotkut on random matto. Nyt mennään mun huoneeseen. Siis tästä on mun siinä on mun sekanurkka, random nurkka, vähän karkkii, sänky, varatuoli, pelituoli, missä mä pelailen. Siellä on jotain. Sitten Xbox 360. Ja PlayStation 3 pelejä. Sipsiä ei ole tuolla, vaan täällä ja pelejä. Ja Fast and Furious on täällä. En tiedä, onks täällä suuttakaan. On hyvä. Eikä telkka. Niin. Tää meni nyt vähän nopeasti, sori. Mut mun tulee tänään toinen video. Niin mä teen sen takia tän nopeasti. Eikä nähdään siinä seuraavassa videossa. Se oli kettu täällä. Nähdään seuraavassa videossa, moi.